mitä tänään on torstai ja tien päällä olopäivä. Ei varmaan kerkiä ruokavideon tekemään, kun töihinhän minä nyt olen menossa, mutta sitten on lauluharjoitukset, niin viime viikolla en ollutkaan lauluharjoituksissa. Taisi siitä ollakin jo puhetta, että olisin myöhästynyt. Sitten jos on 1,5 tunnin harjoitukset ja niistä 1,5 tuntia tai 3 varttia myöhästyy, niin eipä paljon kannata sitten ajella enää pitkiä matkoja. Niin, tänään sitten työpäivän jälkeen on tarkoituksena mennä, jos ei tuu mitään erikoista, että venyisi jostain syystä työpäivä, mutta sepä nähdään sitten. Mutta minä arvelin kertoa vaikka kissakuulumisia tässä töihin menon matkalla ja säästä tietysti pitää aina riittää puhumista. Ihan jonkunmoinen myrsky nousi sitten illan aikana, tai se voimisto oli koko päivä ollut tuulinen. Välillä pätki sähköjä ja sitten arveli, että parempi on painua nukkumaan ennen kuin se on minun televisiossa, jos sähköt katkii ja sitten vaikka on monta tuntia sähköt pois ja sitten kun tulee takaisin, niin televisio pärähtää auki, niin ei ole kiva herätys keskellä pimeää yötä, niin sammutin sitten telkkarin, taisin sammuttaa jo ennen 10 uutisia. Yöllä sitten heräsin muutamia kertoja, kun tosi kovia tuulenpuuskia. Aina ajattelin niitä huonokuntoisia puita siinä minun tontin rajoilla, että milloin mä taisin muuten nähdäkin semmoisen unen, että yksi vanha laho koivu kaatui siitä minun puolelta, mutta ihan tontin rajalta. En minä tiedä edes oikeasti, onko siinä enää koivuakaan, kun silloin kun minä ostin tuon paikan, niin silloin oli kaupantekotilaisuudesta tulin käymään siinä talolla. Siellähän oli vielä entisen omistajan täysin kalustettu se huusholli ja paljonhan sinne jäikin sitten tavaraa. Mutta silloin käväsin siinä vaan siinä pihassa ja olihan minä saanut just niinku avaimet, että kävin varmaan sisälläkin pyörähtämässä, mutta silloin asuin vielä muualla. Niin silloin oli kaatunut sinä päivänä varmaan just siitä rajalta iso lahokoivu. Kyllä siitä polttopuita tehtiin. Mulla oli silloin metsuri tekemässä puita mökillä ja sitten samalla teki siinä raapas muutamat puut minun pihassa. Kyllä minä sain nukuttua ihan, että ei kissat häirinyt eikä myrskytuuli pahemmin sen, että välillä havahtui ja käänsin kylkeen ja jatkoin unia. Mutta Vili on sitten ihan hyvä, että minä valin sen Vilin sen nimeksi, enkä Vikiä, vaikka se silloin alussa tuntui, että ei tämä ainakaan Vili Vilberttiä muistuta, mutta kyllä se on niin Vili Vilbertti, että se ihan mahdoton leikkimään. Ihan ei sitä saa edes videolle kuvattua, kun se pistää raviksi ja sitten välillä tekee jotain lelua viskelee ja taas juoksee. Nyt ei kule enää semmosena matalana hiipimällä, vaan päinvastoin kulkee selkäkörssä ja ihan kuin pienet pennut, niin hyppii ja leikkii. Ja Jesse yrittää saada, Jesse kanssa samalla ruokakupillakin olivat jo ja Jesse ei välitä. Välittää tietysti sen verran, että on utelias ja seuraa viljejä, mutta ei se lähde leikkiin mukaan. Mutta Elsalle on tullut nytten
sellainen uusi piirre, että Elsa murisee ja sähisee. Se Vili varmaan liian lähelle yrittää mennä nyt, kun on jo niin, niin kottiutunut. Että Elsa ei siitä tykkää, se ei tykkää, että ihmiset tulee liian lähelle ja eikä näy tykkäävä, että Vilikä tulee liian lähelle. Kyllä se varmasti minä veikkaan, että siitä rauhoittuu. Vilikin ymmärtää rajansa sitten, että ei mene liian lähelle. Kyllä ne Elsan kanssa sitten leikkii ja muutamat juoksukisatkin ottaa. Mutta semmoista kuuluu kissarintamalle. On mukavasti, kun jossain vaiheessa se päivässä aikaan, niin tietysti jos minä olen lomalla tai viikonloppuvapaalla, niin pitää päivässä aikaa, valossa aikaa koittaa kuvatakin taas sitä. Nyt aletaan olla jo aika lähellä työmaata kuin 6 kilometriä. Puun sirppi paistaa vasemmalla, nätin näköinen, ihan ohut sirppi. Tähtiäkin välillä näkyy, että kyllä niin kuin kirkastumaan päin on sää. Eilenhän se satoo. Taisi sattaa melkein koko päivän aamusta iltaan asti. Talvirenkat on alla ja kesärenkat on vielä kyydissä. Oli niin myöhään se renkaan vaihto, minä sanoin, että ei tarvi pestä, että minä pesen itse, kun pesen koko auto vielä ennen jatkuvia pakkasia ja virallista talvea, niin pesen samalla ne renkaat ja panen sitten säilön. Vielä meni samat renkaat alle, sanoin, ei näissä ole vielä mitään vikaa, ja ennenhän olikin yhden talven vasta ollut. Sanoin, että kuskin puolen aurauskulmassa on jotain häikkeitä kahtoa, kunhan vaihtaa kesärenkaat takaisin, onko sama, onko vielä talvirenkaassa sama. Ei paha, mutta vähän niin kuin siitä kulunut siitä sivusta. En ole vielä niitä lisävaloja, ei aina muista kaikkea. Minä ajattelin, että jos mä tilaisin semmoset mieleiset lisävalot ja sitten veisin sinne, sopisin sinne korjaamolle ajan, että milloin vai laittaa, että en uppe itse edes yrittämään, en kehtaa suoraan sanottuna, kai sen osaisi, mutta siihen jos pitää joku teline, vaan voihan niissä mukana olla, ja onkin tietysti jonkunlainen teline, mihin ne kiinnitetään sitten. Nyt näette se kuu tuossa suoraan edes. Kuusi astetta lämmintä, että eilen oli illalla vielä 10 astetta lämmintä. Se on just kitkarenkaissa yksi hyvä puoli, että tällain vielä kun ei ole kunnolla tullut talvi, niin ei ainakaan nastat kulu eikä nastoilla kuluta tienpintaa. Että sama keväästä, että jos lumet ja jäät sullaan, niin kuitenkin sitten jos sivuteitä joutuu ajelemaan, niin ei ihan pärjää vielä kesärenkaillakaan. Ja kyllä nämä on kauniita tämmöisetkin hetket, kun on vielä aamuhämärää ja erilaisia värejä, tummia sävyjä. On vedenpintaa ja on taivasta ja pilviä ja tuo asfaltti ei ole koskaan hyvän näköistä. Harmaata ja mustaa ja paikattu moniin paikkoihin. Hyytävän kylmän näköistä on vesi. Kyllä kai se vielä on lämmin tai silleen, että lähemmäs 10 astetta. Mulla tuli Facebookki
muistoja, en muista miltä vuodelta, niin oliko jostain 9 vuoden takkaa, niin olin ottanut vesilämpömittarista kuvan, käynyt iltauinnilla, niin 9 asteista vettä. Päivälle näinä päivinä, mutta en muista sitä minä vuonna se oli. Ihan sain yksi ajeilla, ei ollut edessä eikä takana autoja. Nuo yhdet perävalot näkyy minnekin, eli kumpaan suuntaan oli kääntynyt. Jos on sairaalan työntekijöitä, niin voi mennä tuolta vasemman kautta. Melkeinpä kylälle meni, että ajaa tätä kautta. Onko tuttu risteys? Tuosta meni vasemmalle vanha tie Tuusniemen kirkolle, minkä panivat kiinni. Ei ole näkynyt hirviäkään onneksi, eikä peuroja, eikä mittakarhuja, eikä yksi jänis loikki tänä aamuna. Suoraan oli ja näin ihan selvästi, että meni, eikä onneksi jäänyt hortoilemaan siihen keskitielle, niin kuin ne monesti tekee. Nyt ei ole koko päivä toimisto aamu. Aamusta on asiakaskäyntejä jonnekin 9:30 asti. Kamera pystyssä. Joo, on entisiä ruokia nyt niin paljon, että panin pakkasenkin. Mitä vaan pystyy pakastamaan, en tiedä miten sille kukkakaalikeitolle käypi pakkasessa. Töihin otin 1 satsin mukaan ja on se mukava tulee päivällä syötyä töissäkin kunnon ruoka, kun on tehnyt enemmän nyt ruokia. Eikä tarvi ostaa. Aina sitä kananuudelipataa tuli ostettua vai mitä se oli valmiina. Ja onkohan ensimmäinen? Ensimmäinen. Sä oot mun mielessäni ensimmäinen. Mun ajatuksissani. Di-da-da-da. Sitten toimistolle valot, en ollut ensimmäinen. Selvä, ei muuta kuin heippa. Tämmöstä tällä kertaa voi sanoa, että tasa 11 tuntia myöhemmin niin olen kotimatkalla lauluharjoitusten kautta, eli Juankosken kautta. Kilometriä on kertynyt tähän mennessä tänä päivänä 130 ja päivä on mennyt niin nopeasti minusta ihan mahdotonta ja viikko miten nopeasti, nyt jotenkin vielä erityisen nopeasti. Ihan uskomatonta, että ollaan jo torstai-illassa. Tuntuu, että vasta eilen oli maanantai, mutta mulla on yksi ruoka mielessä, mitä minä olin suunnitellut, että minä teen tänään, se alkaa teillä. Mutta minä teen sen huomenna, minä en jaksa millään tänään enää tehdä. Eikä ole tarvikkeitakaan. On ihanaa, kun on valmista ruokaa, on herkutellut koko tämän tulomatkan, niin sillä kukkakaalikeitolla. Se oli kyllä hyvää. Minä en kerennyt eilen illalla kahtomaan, kun eräs kommentoi ja sanoi, että ei ole todellakaan kevyttä ruokaa se kukkakaalisoseen keitto, niin minä en kerennyt sitä tarkistamaan, että minkä verran siinä poskenlaskija sulatejuustossa on rasvaa. Että se oli oikeastaan ainut, mikä siinä oli rasvaa, että sitä öljyä laitoin. Niin, minä taisin siihen video alle kirjoittaa ohjeeseen, että noin 0,5 desiä, mutta en kyllä laittanut varmaan pari ruokalusikallista
Ja ehkä se sen vaati, en tiedä minkälaista olisi ollut lopputulos, jos sen öljy olisi jättänyt pois. Voi, olisi ollut vielä parempaa, mutta voi, olisi ollut vielä rasvaisempaa. Kermaa joissakin niissä sosekeitto-ohjeissa on, että kermaa laittaa, mutta sittenhän olisi ollut taas asteen verran rasvaisempaa. Että se on aina niin kuin mihin vertaa, jos vertaa vaikka joulukinkkuun, niin huomattavasti kevyempi ruoka kuin oli tuo keitto kuin joulukinkku tai melkeinpä mihinkä muuhun vaan, että se on niin suhteellinen käsitys. Mutta minä en pelkästään sen kevyen eikä terveellisyyden takia tee ruokia, että minä teen mielenkiinnosta kokeilla erilaisia. Nyt minä olen miettinyt tomaattikeittoa, en tee sitä, se ei ollut se teillä alkava ruoka, mitä tänään meinasin. Minä olen tomaattikeittoa ottanut joskus niissä valmiissa tetroissa ja minä en voi sanoa, että se on hyvän makuista. Ja sitten jos itse tekisin, niin miten minä osaisin siihen laittaa semmoiset. No varmaan suolaa ja pippuria ja sitten joku ehkä basilika tai oregon tai joku tämmöinen rosmariini voisi olla siihen sopiva. Että se on se maustaminen on aika tärkeä osa sitä ruoan laittoa, että siitä saa herkullisen ja maittavan. Mutta ehkä me kokeillaan jossain vaiheessa vielä sitä tomaattikeittoa. Nyt kun minä olen löytänyt noita keittiökoneita itseltäni niin erilaisia, että mitä voi hyödyntää, niin senkin takia tekee mieli kokeilla aina jotain uutta. Ja keittoruuvat on kyllä hyviä. Mutta mitä vielä uusia lauluja? Vähän tympäs toisaalta, kun en nauhoittanut sitten niitä oman äänen stemmoja, että en voi sanoa ainakaan nyt, että osaisin. Ensi viikolla vielä on kahdet harjoitukset ennen sitten esitystä. Ensi viikolla kanttori on lomalla. Kaipa oppii, niin minä olen aina sanonut, että ei ole semmoista laulua, ettei tullut, mitä ei ole tässä opittu. Jännä, että täällä on taas ajellessa kahtelee noita luonnon eri värejä, niin on monenlaista. On puita, lehtipuita, mitkä alkaa olla jo ihan paljaita ja sitten on sellaisia, missä on aika paljon vielä vihreitä ja sitten on vielä keltaisen eri sävyjä, niin en kehtaa ohittaa, tässä on suora pätkä. Ajellaan hiljan verkka. Kohta alkaa taas se taittua enempi hämärän puolelle, niin sitten saa niitä hirviä ja peuroja pelätä. Tässäkin on niin keltaista tuolla oikealla noissa leittipuissa. Kyllä puutavara kulkee. Kyllä varmasti on pehmeitä paikkoja, mistä joutuvat hakemaan just sivuteitten ja noitten mehtäautoteitten takkaita. Ei mitenkään kaikki laanit voi olla kovien teitten varrella. Tässäkin oli tosi paljon, tosi iso hakkuu jossain tuolla, kun tässä just tuossa koti oikealla oli nyt enää risun kasoja. Siinä oli monta kertaa oli isot pinot ja aina ne päivän aikaan tai yöaikaan tyhjän ja taas tuli uutta. Ja miten kaukaa oli ja miten isolta alalta oli hakanneetkaan, mutta on niitä vielä honkia humisevia. Ja koko ajan kasvaa lisää. Se ollut aina torstai-iltasi ennen vanha. En minä tiedä tuleeko vielä, en kuuntele semmoista kanavaa enää, mistä tuli se metsäradio. Alko aina sille, että vielä niitä onkia huumisee. Sillä Suomen pohjanmailla.
sanotusti, mutta... Muistan ihan sen toimittajan äänenkin, kun se sanoi sitten, että Metsäradio. Ja sitten, oliko se aina kello 18? No vielä on tässä siihen aikaan, että vaikka liekkii tuota, jollain Yle Ykkösellä se varmaan tuli. Siihen aikaan, kun minä olin lapsi, en muita kanavia ollutkaan. Ja sitten isä tietysti aina halusi sen kuunnella. Kun ihminen tulee tiettyyn ikään, niin alkaa muistella. Muistella menneitä, ja niitähän sitä on tullut tehtyä minunkin videoilla varmaan koko sen ajan, mikä olen tehnyt videoilla. Ei tähän päivään oikeastaan mitään erikoista. Paljon semmosia erikoisia toimia. Aamupäivä oli 9:30 asti, olin asiakkailla ja sitten tein vaan toimistohommia loppupäivän. Oli palaveria ja... Semmosta se on. Se on hyvä, että mukava, että on erittäinkin vaihteleva työ, niin ei oo kyllä yks toikkosta. Sen takia, kun ne viikotkin menee niin nopeasti, ei oo semmoista pitkä viimasta, että pitäis odottaa, että tulis kello tappiis, että pääsis kotiin lähtemään ja oottais aina viikonloppua, että pääsis vappaan. Kyllä minä viikonloppua ootan, mutta se tullaa ihan niinku tuntuu, että sormien välistä soljuu aika, kun aina ollaan vaan perjantaissa. Ja maanantaissa, ja tuntuu, että sillä ja välillä ei oo mitään. Mutta tämmönen video tällä kertaa. En muista ainakaan, että olisi mitään sen erikoisempaa. Ajelen kotiin. Luokse. Paljon on tullut semmosia myrskyn takia semmosia uutisissa, niin puita kaatunut ja tiellekin ja kattoja lähtenyt irti. Ja, että kyllä se jonkunlainen myrsky on ollut, mutta vähän meinaa päätä särkeä, niin varmaan johtuu ihan tästä säästä. Että 2 astetta on lämmintä. Aamulla on liukasta, jos pakastuu, mutta... Ja voi muuttua vaikka räntäsateeksi. En oo kyllä kaahtunut. En kyllä säätiedotuksia. Kyllä eilenkin oli televisio illalla auki siihen aikaan, kun tuli aina vähän väliähän niitä tulla. Eipä tuota jäänyt mieleen. Myrskyähän siellä vaan oli ja sai pilviä, ettei kartasta erottanut, millä kohti oli aina oma alue. Mutta... Jotenkin mulla on mielikuva, että sateinen pitäisi olla viikonloppu nyt tästä kun alkaa. Niin. Mutta olkoon, tehdään sisähommia. Tehdään, laitetaan ruoanlaittovideoita ja sitten tuota, kun saisin sen kipinä, että rupeisi maalaamaan sen porraskäytävän loppuun. Ja vaikka yläkerran ikkunan ne puitteet on maalaamatta, niin saisin laittaa sinne verhot, pestä ikkunat vielä lämpimämmillä. Ennen pakkasia ja laittaa sitten sinne nätit verhot ja siitä se rupeaa huone muotoutumaan sitten vaan miettimään sisustusta. Täällä on näitä notko, tämmösiä hirveitä heittoja, niin hiljentää tuo tavara-auto, että ei tuota lähde tukit liikenteeseen. En kehtaa ohittaa, tässäkin kerkis, mutta just on niin paha heitto tuolla tämän suoran tuolla päässä. Niin, jos niin nätisti kärri.
aivan toislaitainen on tuo kuorma. Joo, mutta palataan muissa merkeissä, niin... Niin, mukavaa. Torstai-iltaa tämä tulee varmaan aika myöhään tämä video nyt, mutta tuota... Palataan huomenissa, heippa!